Mois, se olisi Potsu täällä ja me nyt alamme pelaamaan tämmöstä hienoa pelisarjaa. Tai ei pelisarjaa, vaan peliä kun Hail to the King Deathbat ja mä teen tästä aika monta osaa, koska tää on ihan pirun pitkä. Niin aina silloin kun mä jaksan pelaa tätä, niin mä teen tästä sitten näitä kaikki osia. Tälleen sitten aina siellä välissä totta kai vähän jotain muutakin, mutta varmaan nyt ihan suurimmaksi osaksi tämä. Että en ole ihan varma, mutta minkin. Onpahan sitten jotain tekemistä itelläkin. Kun vaan pelaamista ja yksin enkä tee videoita ja tälleen. Nyt sitten viimeinkin tässä päätin tehdä tästä kun justissa hommasin tämän, niin päätin sitten alkaa tekemään tämmöstä hienoa peliä tässä. Toivotaan nyt, että kun ja tässä hetki sitten ostin justiinsa tälle äijälleni lisää tätä helaa, niin pidemmän ton helaa-jutun, niin toivotaan nyt, että se auttaa edes jotenkuten tässä hommassa. Kyllä minun mielestä on ainakin niin hyvä peli, klassikko, grafiikat, kaikki. Kaikki löytyy 8-bittiä ääntä ja ihan tuollaista normia ääntä niin sekaisin tässä. Kun se on tässä sitten kivoin juttu, kun laittaa niinku justiinsa ne PlayStation 2 ajat ja PlayStation 1 ajat. Ja tälle Nintendo GameCube ja nää ajat niin takas mieleen. Ja Nintendo niin siis toi Super Nintendo System-ajan tuo takaisin mieleen. Niin sekin on ihan kivasti, kun Nintendo ainakin käyttää paljon tätä 8-bittiä, niin se tuo takaisin mieleen just kivasti ne 8-bittiä ajat ja tälleen. Mitä mä oon nyt 8-bittiä ääntä kuunnellut tässä vähän ja tälleen. Senkin kannalta tää on kiva peli, jos joku tykkää sellaista 8-bittiäkin aina välillä kuunnella ja haluu sit siellä välissä niinku kun kuuntelee sitä 8-bittiä niin kuulee vähän jotain muutakin, niin tää just sopiva peli kun tässä kuuluu niitä sekaisin. Mutta en mä tiedä. Kyllä tästä taitaa kuulua kumminkin sitten tällä jotain ihan normia enemmän, mutta 8-bittiä kuuluu siinä välissä ihan kiitettävästi. Että eipä siinä kummempia. Tuommoinen. Taitais joo. Näköäkin voitais. Noin. Hela täysillä. Täältä tämä välibossi! Eiku, tapetaan välibossi. Oi vittu. Käveli suoraan sitä päin sitten. Ja kuten kuulette, niin tästä tulee aina välillä tämmöstä rockmusiikkia. Että niinku se sit saa ku koska se on tuo peli minkä Avenged Sevenfold on tehnyt, niin saa sit kuunnella tästä rockmusiikkia siinä aina välillä.
tyyppi tuli tuhottua. Sitten ei ku... Jatketaan. Oi vittu, älä nyt. Minua! Ei, eiks sulla mitään parempaa? Ei. Sä et on nyt ihan kiva tämmönen äijä, joka voi tulla vasta. Niin, toi ei oo mikään kiva äijä, kun tommonen tuo vasta. Niin. Se on kyllä aika lähellä sit kuolema, jos toi tuo vastaan. Tosta mä en nyt ollenkaan tykkää, että tolla oli toi miekko tommonen vähän sinertävä. Ei, tää on taas tää paikka. Tää on tästä ihan turpaikka. Jes, kiitos. Hei. Kiitoksia tuostakin. Keitki. Niin, toi on ihan normi mutta sitten keitki. Niin, se pitää löytää jostain. Katso nyt, että minne tämä taas vie meidät, tämä hieno peli. Tätä peliähän ei kannata ostaa, jos on herkkä saamaan painajaisia ja tälleen kaikenlaista, että en suosittele herkille tätä peliä, mutta kyllä tää nyt aika menee kaikenlaisille tyypeille, että kunhan tätä ei ota mitenkään tosissaan tai mitään, niin sit se on niinku just semmonen vittu. No on toi kyllä ihan kiva, kun nyt toi mun hela ei näköjään sitten tullutkaan täysin takaisin. Ai vittu. Right. Jota pysy kaukana, Unholy Ghosti. Kiitos. Tää on tämmönen... Darkness. You found a page from the Book of Mortals. Okei. Kyllä tää peli on vaan aina niin hieno ja aina. Jaha. Luulenpa melkein, että joo me ollaan... Voi jumalauta, me ollaan käyty jo täällä. Ja just niinku tein ympyrän. Jaha. Ja pakko kyllä sanoa, että mä oon kyllä ihan hukas. Joo, lives 3. Hyvä. Ai! Ihan kiva niinku kun ei pysty... Se ei mene yhtään nopeammin.